näkemyksiä, kysymyksiä, toiveita. Yes, voitko kapula professorille antaa? Kerro meille, kuka sä oot ja kysymyksesi, kommenttisi, kiitos. No ei nyt sitten ihan professori Tarkkala Mikko, mutta enemmän täältä akateemiselta puolelta. Etkö ole? Ah, okei. Okay. No. Titteleitä ei jaeta ilman tutkimusta. Otetaan ensiksi kiinni tästä markkinoiden kestävyydestä, koska siitä on aika paljon löytyy ihan keskustelua, jos puhutaan Sports Management Akatemian puolelta. Eli Rikun termein juuri, jos katsotaan vaikka Mäkkäri teki MLBstä viime vuonna tutkimuksen, 1,3% noista eniten pelaavista niin maksoi 40% liikevaihdosta ja keräsi 91% voitoista. Mm. Eli juuri tämä 1% keissi, mitä tässä otettiin esille. Niin, onko tämä kestävä tämä kasvu, koska jossain vaiheessa alkaa tulemaan raja siitä, että kuka haluaa olla enää paistina? Et miten se niin kuin nähdään? No se vähän riippuu mun mielestä siitä, että miten hyvin se niin kuin saadaan jurrutettua siihen kulttuuriin, koska niin kuin kasuaaliset pelaajat kohtelee pelaamista usein vaan niin kuin kasuaalisena pelaamisena. Ei ne niin kuin mieti että jos mä panostan siihen satasen, niin häviänkö mä pitkässä juoksussa 20, vaan ne miettii pelkästään, että voitanko mä tänään. Ja kuitenkin se, että sä saat aivan varmasti siitä myös niin kun, voittamisen kokemuksia, varsinkin jos niin kun pelaa pienempiä, ettei pelaa mitään niin kun massapuuleja, vaan että esimerkiksi niin kun 10 hengen kimppaa. Niin, paistikin pärjää välillä. Ja se on vaan niin kun hyvä asia. Että, ja ylipäätään niin kun se, että pokeri laittaa ukot aika nopeasti poikki, koska jakoja tulee niin pirusti, mutta sitten taas tässä vaan niin kuin, okei, voi olla niin, kuin niin, että pelataan niin kuin viittä liigaa yhtenä päivänä niin, kuin niin että rahan häviämisen sykli on nopeampi, mutta kuitenkin mun mielestä niin se pokerianalogia ei ihan mun mielestä niin kuin yksi yhteen toimi, koska pokerissa vaan se, niin se tempo on niin paljon kovempi että, mutta. Saman tutkimuksen mukaan 80% näistä, voisiko sanoa huonoiten pelaavista, niin keskimäärin häviää puolet pääomastaan. Eli ei ihan puhuta siitä, että satasesta lähtee 20, vaan satasesta lähtee se 50 kuitenkin sitten, että se jossain vaiheessa tuntuu. No sit jos lisät... heillä on hauskaa. Jossain vaiheessa nimenomaan. Mieluummin se kannattaa laittaa naisia viinaan, kun Rikulle ja Jorma Prolle Espoosta. Toinen kysymys on sitten, että tietysti kun mennään tänne, jos katsotaan tätä New York-keissiä, niin ajaako tämmöisen uuden alustan, missä pelaajat pelaa pelaajia vastaan, niin Veikkauksen tietyllä tavalla niin kuin vastuullisuus kautta oikeudenmukaisuus ansaan? Koska jos katsotaan näin, tietysti jos pelataan näitä GPP-isoja pelejä ja isoja potteja, niin niissähän tietysti se on vähän kuin lottoa ja sattumalla on hirveä merkitys. Mutta sitten jos mennään 50-50-teihin, head-to-headeihin tai tämmöisiin nelikertaisiin, kuusikertaisiin, niin siellä on sitten just nämä Jorma Pro-Tespoosta, jotka lyö sinne 10-100 000 riviä, on tietyllä tavalla vähän etuoikeutettuja sitten järjestelmän hallinnan kannalta. Niin onko tämä tietyllä tavalla riskialtista ja millaisia tapoja nyt on mahdollisesti Veikkaukselle tullut mieleen, että pystyttäisiin välttämään näitä? Esimerkiksi Jenkeissä on jo tapoja niin, että on esimerkiksi osallistujarajaus, eli sä et saa osallistua harrastelijasarjoihin kuin vaikka 100 kertaa, tai sitten sä voit blokata pois sieltä tyyli, jos sä näet, että no se on tulossa sun niin kuin 10 hengen tiimiin tai sarjaan, niin sä blokkaat sen pois sieltä, kun sä et halua vaan kohdata hyviä. Eli että sä tietyllä tavalla mieluummin oot sit paistien kanssa keskenään, että pelitilanne olisi vähän tasaisempi. Onko tämä mietitty, Sam? No, sillä tasolla on, että kyllähän nyt meillä tulee niin kuin nettikimpat ja muut tulee näihin urheilupeleihin kohta, niin vastaava tekniikkaa voitaisiin yleisesti niin kuin tavallaan, että puhuttiin näistä omista kimpoista, missä voit sulkea tai kutsua kavereita mukaan, niin tällainen pelaaminenhän nyt on enemmänkin kuin suotavaa ja
varmaan pitää sen monen asiasta kiinnostuneen mielenkiintoa paljon paremmin yllä kuin osallistuminen tällaisiin yleisiin kimppoihin. Mutta on totta, että jos meillä on lisenssi järjestää tällaisia pelejä, niin ne pitää niin kuin jollain vastuullisella tavalla järjestää. Että kyllähän me nyt loppukädessä ollaan siitä yhtiönä vastuussa. Että se, mikä keino se tulee olemaan, niin ei sellaisia yksityiskohtia vielä päätetty. Mutta tämä on tiedostettu ikään kuin on riskinä. Joo, että joo. Me ei muissakaan peleissä tällä hetkellä niin kuin, ei rajoiteta kenenkään pelaamista. Meillä ei ole tulossa niin kuin Rotogrindersin tapaisia bestlistoja tai kanta-asiakasnumeroihin perustuvia tilastoja, että sä voit välttää nämä Jormat von Espoo. No ei, siis tuollaisia yksityiskohtia ei ole vielä mitenkään olemassa. Mutta meillä on aikaa vielä. Kerro mutta vähän, mikä on niin kuin hyviä inputteja, mitä niin kuin otetaan, joo, tämä on erittäin hyvä, mutta anna vähän aikataulu suurin piirtein. Millä aikataululla ollaan liikenteessä? Se, että ollaanko me julkinen hankintayhtiö vuoden alusta, niin edellyttää todennäköisesti julkista kilpailua, joka tietysti venyttää tätä aikataulua aina jollain kuukausilla. Mutta että meillä on tiettyjä projekteja, todennäköisesti virtuaalivedonlyönti tulee ennen tässä ja tuleekin fantasia, mutta tekijöitä on tietty määrä ja projektit valmistuu tietyissä putkissa. Mutta ostetaan. Joo, siis lähtökohta, että kun me lähdetään tekemään, niin ei meidän kannata itse tehdä tällaista palvelua kokonaan, vaan käytetään data feedejä ja alihankkijoita, joilla on oikeudet. Onko meillä Bad Genius? Bad Geniusta ei ole tällä hetkellä kyllä vielä missään. Pelät. Hyvä. Se juuri tuli tänne. Datatoimittajana, sen voi paljastaa. Hyvä. No, onko sinulla muita? Mikko, sinä olet valmistautunut tähän. Loistavaa. Lisää. Sitten vaan yksi kysymys vielä. Että kun, jos katsotaan Pohjois-Amerikkaa, niin sinnehän on tietysti syntynyt paljon sitten tämmöisiä asiantuntija kautta niin kuin IT-palvelutarjoajia sitten tämän Dailyn ympärille, just jotain Fantasy Labsia ja sun muuta, jotka juuri sitten huomioi algoritmeissään nämä, ketkä on tuomarina ja onko kotikenttää, sun muita tänään esille nostettuja asioita. Onko tämmöiselle mahdollisesti niin kuin Suomessa markkinoita, että avaako Veikkaus rajapintoja tai muuta vastaavaa sitten? Että näkee pelimääriä sun muita? No on puhuttu, että esim. Pelivalinnoista voisi nähdä, että kuinka monella pelaajalla on valittuna tietyt pelaajat. Mutta se, mitä enemmän avataan, niin se tietysti sitä isommalle analyysille mahdollistaa sen pelin. Mutta ei ole puhuttu yksityiskohtaisesti. Että. Miten tämä on nähty sitten? Hyvänä asiana sitten, että avataan? Ja siis onhan meillä nytkin avoimet rajapinnat, jonka kautta pystyy jättämään pelejä ja hakee peliprossia ja muita. Se on sitten oikeastaan siinä projektissa tehtäviä päätöksiä, että näytetäänkö me tietyistä peleistä pelijakaumat, pelirivit ja muut, että, ja mitä kaikkea pistetään julkiksi, mitä ei. Että. Mutta toi mun mielestä on niinku tällä, että se, että kun, koska niinku tässä koko keississä on mun mielestä kaikista isoin se, että mitenkä pystytään se kulttuuri ajamaan. Ajamaan, että meillä on niinku jonkun verran fantasy-pelaamisen kulttuuria liigapörssin myötä, mutta nimenomaan niinku tällaiset peliprosentit ynnä muut, mitkä on niinku kaikkien ihmisten spekuloitavissa, niin ne aina niin kuin se, että mitä enemmän ihmisillä on spekuloitavaa, niin parempi. Parempi, että okei, ehkä niin kuin tarkkailla kräkkää ne peliprosentit takarivistä, mutta että sanoisin, että se niin kuin se uhka on niin kuin paljon pienempi, mitä se niin se hyöty mitä pystytään saavuttamaan, että koska niin kuin kuitenkin meillä fantasy-pelaamisen kulttuuri on vielä niin kuin tällä hetkellä hyvin heikkoa, niin kaikki tällaiset asiat, mistä ihmiset pääsevät spekuloimaan, niin on niin kuin pelkkää plussaa.